On mukava olla puhumassa täällä teille ylipäällikön päiväkäskyistä, niin kuin sotilassosiologisen seuran puheenjohtaja totesi. Sotatieteiden kentässä sotilassosiologian ja sotahistorian tiet vähintäänkin risteävät, jos ne eivät aina mene ihan limittäin. Tasan 82 vuotta sitten torstai-aamuna 30. marraskuuta 1939 puna-armeija vyöryi Suomen itärajan yli hieman 7. Muutama tunti myöhemmin ensimmäiset pommikoneet olivat täällä Helsingin yllä. Suomi oli sodassa ja sodan julmuus oikeastaan selvisi jo ensimmäisenä sotapäivänä, niin rintamalla kuin täällä Helsingissä ja muualla kotirintamalla. Päivän pimetessä, niin kuin se nyt pimenee, oli selvillä, että ensimmäisen sotapäivän hinta oli hyvin raskas. Pelkästään Helsingin pommituksissa menehtyi noin 90 siviiliä. Tämän erittäin synkän aikalaiskuvan, se oli suomalaisten todellisuutta silloin. Ja tämä meidän on tietyllä tavalla 82 vuotta myöhemmin ymmärrettävä ja tiedostettava taustaksi, kun käsittelemme talvisotaa ja ylipäällikön päiväkäskyjä. Esitykseni koostuu kahdesta limittyvästä kokonaisuudesta. Nostan ensinnäkin tietenkin esiin näkökulmia siitä, miten sotaa käyvän maan Suomen armeijan ylipäällikkö käytti päiväkäskyjä johtaessaan kenttäarmeijaa, johtaessaan koko kansakuntaa. Toisaalta peilaan päiväkäskyjen rinnalla myös talvisodan yleistä kehitystä. Te tunnette minut, minä tunnen teidät ja tiedän, että jokainen teistä on valmis täyttämään velvollisuutensa aina kuolemaan asti. Sitaatti päättyy. Näin mahtipontisesti sotamarsalkka Mannerheim puhutteli sotilaitaan talvisodan ensimmäisessä päiväkäskyssä 1. joulukuuta, joka näkyy teille tuolla kuvassa. Tuo ensimmäinen päiväkäsky oli lyhyt ja voimakkaan sanallisen viestin sisältävä. Yleistään voisi sanoa, että se oli tuon ajan hengenmukainen. Ja aikalaiselle suomalaiselle se sisälsi kieltä, jonka hän ymmärsi. Jos mietitään symbolisella tasolla, tuo päiväkäsky oli ylipäällikkö Mannerheimin henkilökohtainen sodanjulistus. Carl Gustav Emil Mannerheim määritteli tuolla yhdellä lauseella käynnistyneen sodan luonteen. Sotamarsalkalle vihollisen hyökkäys oli jatkoa vuoden 1918 sodalle. Mannerheimin silmin sodassa oli yksiselitteisesti kyse taistellen itsenäisyytensä lunastaneen Suomen tulevaisuudesta bolshevikkien hallitseman Neuvostoliiton hyökkäyksen uhatessa Suomen olemassaoloa. Tämä ensimmäinen päiväkäsky on konkreettisesti nähtävissä kokeneen sotapäällikön aloitteen tempaamiseksi omiin käsiinsä. Mannerheim ei jäänyt odottamaan, mitä muut sodan alkamisesta ajattelisivat. Hän halusi määritellä sodan luonteen itse. Rintamalla taistelleet sotilaat tai siviiliväestö, he näkivät tämän päiväkäskyn. He eivät nähneet sitä, että aivan samalla tavoin Mannerheim tempasi aloitteen itselleen myös ylimmän sodanjohdon piirissä. Muutaman ensimmäisen sotapäivän jälkeen kenellekään Mannerheimin alaisista kenraaleista ei ollut epäselvää, kuka sodankäyntiä ja kuka Suomen selviytymiskamppailua johtaisi. Se oli ylipäällikkö Mannerheim. Jos katsotaan tätä ensimmäisen päiväkäskyn tyyliä, se ei ole millään lailla poikkeuksellinen. Voitaisiin oikeastaan sanoa, että se on 100-prosenttisesti ehtaa Mannerheimia. Jos mietitään 1930-luvun puheita, joita Mannerheim taajaan piti, sieltä on löydettävissä aivan samanlaista retoriikkaa. Esimerkiksi puhuessaan 70-vuotispäivillään 4. kesäkuuta 1937 Senaatin torilla paraatijoukoille, hän totesi, tullessani 19 vuotta sitten luoksenne, olin teille vain tuntematon kenraali, mutta te uskoitte minuun ja minä luotin suomalaiseen talonpoikaan. Kuolema vain voi katkaista tämän yhteenkuuluvuuden siteen. Sitaatti päättyy. Hyvin voimakas tahtoista,
vahvoja kielikuvia sisältävää ja ennen kaikkea henkilökohtaisesti kuulijaan tai lukijaan vaikuttamaan pyrkivää tekstiä. Tätä se oli symbolisella tasolla, mutta ensimmäisen sotapäivän aikana kävi hyvin selville, että Mannerheimin puhe ei ollut mitään symbolista sanahelinää. Edellä kuvattujen siviiliuhrien lisäksi jo ensimmäisenä sotapäivänä vajaa 100 sankarivainajaa. Sodan alku oli suomalaisille tyrmistyttävä. Ja toinen sotapäivä oli, jos mahdollista, entistä raskaampi, ennen kaikkea Karjalan kannaksen rintamalla. Kuvaavaa on se, että esimerkiksi painopistesuunnalla länsikannaksella toimineen toisen armeijakunnan komentaja, kenraaliluutnantti Harald Ökvist, yllättyi siitä, miten monta lentokonetta tai miten monta panssarivaunua omat joukot ovat pystyneet tuhoamaan. Kyse ei ollut siitä, että hän olisi ollut yllättynyt siitä, kuinka paljon niitä vihollisella oli, vaan yllättynyt siitä, kuinka paljon niitä on pystytty tuhoamaan. Tämä kuvaa mielestäni erinomaisella tavalla sitä, että vihollisen määrällinen ylivoima oli murskaava. Tämän ensimmäisen päiväkäskyn antaessaan Mannerheim oli vielä Helsingissä. Päämajan keskeisimmät osat, ylin sodanjohto mukaan lukien, siirtyi sodanajan sijoituspaikkaansa Mikkeliin vasta 3.–4. joulukuuta. Mikkelissä Mannerheim antoi talvisodan 3,5 kuukauden aikana vielä 32 muuta päiväkäskyä. No mitä nämä päiväkäskyt sitten yleisesti ottaen sisälsivät? Totta kai Mannerheim pyrki rohkaisemaan sotilaitaan taistelussa ylivoimaista vihollista vastaan. Toisaalta hän loi uskoa niin kotirintamalle, siviiliväestölle kuin sotateollisuuden työvoimalle. Hän palkitsi kunnostautuneita upseereitaan ja sotilaitaan kunniamerkein. Informoi ylennyksistä, organisaatiomuutoksista. Ja pienessä määrin osoitti asioita, toimintatapoja, joita oli kehitettävä. Kuten tiedämme, yleisesti ajatellen päiväkäsky oli sotilasjoukon komentajan tai päällikön laatima kirjallinen tiedonanto tai julistus, joka julkaistiin alaisten noudatettavaksi. Suomen puolustusvoimissa niin sodanajan ylipäällikön päiväkäskyjen kuin sitä ennen 1920- ja 30-luvulla tasavallan presidentin sotilaskäskyjen tärkein tehtävä oli asioiden tiedottaminen yhtäältä sotilaille ja toisaalta siviilihenkilöille. Nämä ylipäällikön päiväkäskyt julkaistiin pääsääntöisesti koko kenttäarmeijan nähtäväksi. Poikkeuksen tekivät salaiseksi määritellyt päiväkäskyt, jotka oli tarkoitettu vain suppeammalle sotilaiden piirille. Talvisodan aikana näistä mainitsemastani 33 päiväkäskystä 4 annettiin salaisina. Nuo käskyt koskivat käytännössä ylimmän johdon henkilökysymyksiä tai organisaatiomuutoksia, joiden ei haluttu tietenkään suoraan kulkeutuvan vihollisen tietoon. Hyökkäys alkoi yllättäen 30. marraskuuta. Seniorikansalaisen ikään, tuolloin jo 72-vuotias, mutta suurta arvostusta nauttinut sotamarsalkka Mannerheim johti suomalaiset sotaan. Kuten edellä jo kuvasin, sodan syttyessä hän oli se, jonka suomalaiset tunsivat ja johon he luottivat. Mutta tätä talvisodan alkua ei voi hahmottaa eikä ymmärtää, jos ei katsota hieman ensin taaksepäin. Tilanne oli nimittäin 2 vuosikymmenessä muuttunut täysin. Vapaussodan syttyessä tammikuussa 18 Mannerheim oli täysin tuntematon kenraali Suomessa. Hän oli vasta joulukuussa 17 kolmen vuosikymmenen tsaarin armeijassa palveluksen jälkeen juuri palannut itsenäistyneeseen Suomeen. Jos hän tuolloin olisi lausunut, te tunnette minut ja minä tunnen teidät, niin väitän, että suomalaiset olisivat kysyneet, emme tunne, kuka te olette. Mannerheimin vanha sotilasura tsaarivenäjällä oli vuoden 17 bolshevikki-vallankumouksen myötä mennyttä ja kenraaliluutnantin tulevaisuus oli usvan peitossa. Vain kuukausi Suomen tulon jälkeen hänen tulevaisuuden suunnitelmat selvisivät, kun hänet valtuutettiin tammikuussa Valkoisen armeijan johtoon. Tammikuun lopulla 18 alkanut vapaussota, joka toukokuussa jo päättyi, se sementoi Mannerheimin aseman Suomessa. Ja nimenomaan osaavana sotilasjohtajana.
1920-luvulla Mannerheim eli pitkälti, kuten tiedämme, yksityishenkilönä palaten parrasvaloihin 1930-luvun alussa puolustusneuvoston puheenjohtajaksi. Tässä tehtävässä Mannerheim pyrki hankkimaan puolustuslaitokselle tarvittavat voimavarat puolustuskyvyn kehittämiseksi. Tuossa vasemmanpuoleisessa kartassa näkyy ne uhkakuvat, joita Suomen yleisesikunnassa nähtiin 1930-luvulla. Oli selvää, että mikäli Neuvostoliitto Suomeen hyökkäisi, se tapahtuisi Karjalan kannaksen kautta. Vuoden 1939 aikana Eurooppa ajautui laajemmin sotaan. Myös Suomen ja lähialueiden tilanne kiristyi kesän ja syksyn 1939 aikana. Lokakuun alussa 1939 Neuvostoliiton johto kutsui Suomen keskusteluihin Moskovaan. Suomi reagoi kiristyneeseen tilanteeseen aloittamalla kaksivaiheisen osittaisen liikekannallepanon, eli niin sanotut ylimääräiset harjoitukset. Ja 30. marraskuuta jouduttiin sitten tosi paikkaan. Tämä oli siis se tilannekehys, jossa Mannerheim ensimmäisen ylipäällikön päiväkäskyn julkaisi. Oikeanpuoleisessa kuvassa näemme punaisella ne puna-armeijan toteuttamat operaatiot ja punaisella katkoviivalla ne puna-armeijan tavoitteet, jotka eivät onneksemme koskaan toteutuneet. Kiitos tuon ajan suomalaisten. Sotaa johdettiin ylipäällikkö Mannerheimin päämajasta, ja siellä myös ylipäällikön päiväkäskyjen laatiminen tapahtui. Päämajan sodanajan toiminta käynnistyi Neuvostoliiton hyökättyä hyvin suoraviivaisesti. Olihan tätä ylimmän sodanjohdon varautumista sotatilaan harjoiteltu, suunniteltu, mitä pidemmälle 1930-luku eteni. Heti ensimmäisenä sotapäivänä Korkeavuoren katu 21 siirryttiin hajasijoitukseen eri puolille Helsinkiä. Mikkeliin siirryttiin 3.–4. joulukuuta. Tuolloin päämajan kokonaisvahvuus oli noin 350 miestä, joista reilut 150 aktiiviupseereja ja vajaa 150 reservin upseeria. Jos olivat ensimmäiset sotapäivät työntäyteisiä päämajassa, olivat ne suomalaisille henkisesti raskaita myös kotirintamalla ennen kaikkea ilmapommitusten myötä. Totta kai rintamilla tappiot olivat suurimmat, mutta kuvan ensimmäisten sotapäivien taisteluista saa siitä, että ensimmäisen sotaviikon aikana kaatui noin 600 sotilasta, kun maaliskuussa sodan viimeisinä viikkoina sankarivainajoja syntyi 600–800 miestä päivässä. Ensimmäisen kerran Mannerheim kiitti sotilaitaan 11. joulukuuta päiväkäsky numero 3. Ylevin sanoin hän kiitti niistä torjuntataisteluista, joita ensimmäisten päivien aikana oli käyty. Samalla hän myös korosti puolustustaistelun oikeutusta, kuvaten vihollista yksinkertaisesti vihollislaumoiksi. Rintamatilanne oli suomalaisten kannalta paljon kireämpi kuin päiväkäskyn riveiltä tai rivien väleistä oli luettavissa. Ja kun puhutaan rivien väleistä, niin tämäkin päiväkäsky sisälsi monta viestiä, joita ei ollut kirjoitettu. Ne oli luettavissa rivien väleistä. Ehkä se suurin viesti tässä on se, että Mannerheim ei mainitse sanallakaan Karjalan kannaksen rintamaa, jossa vihollisen paine oli kuitenkin kokonaisuudessaan kovin. Kannaksen armeijan komentaja kenraaliluutnantti Hugo Österman ja toisen armeijakunnan komentaja kenraaliluutnantti Harald Ökvist osasivat kyllä lukea tämän ylipäällikön sanattoman viestin. Mannerheim oli arvostellut kenraalien sodanjohtoa kannaksella, ja tällä tavoin se näkyi tai ei näkynyt myös päiväkäskyssä. Yleisesti tarkastellen talvisodan päiväkäskyjen merkitys oli kaksijakoinen. Ensinnäkin, kuten mainittua, Mannerheim toi päiväkäskyissä esiin sotilasansioihin liittyviä tapahtumia, ylennyksiä, kunniamerkkejä, palkitsemisia, rangaistuksia ja niin edelleen. Nämä käskyt toistuivat usein hyvin muodoltaan samantyyppisinä. Kuten tuossa vasemmassa kuvassa näemme, yhden sivun Mannerheimin 26. helmikuuta 40 antamasta 14-sivuisesta päiväkäskystä pelkästään tuolla sivulla numero 13 myönnetään toisen luokan vapauden mitalli kymmenille ja taas kymmenille sotilaille. Toisaalta, kuten oikealla olevassa päiväkäskyssä näemme, Mannerheim antoi myös päiväkäskyjä, joissa hän vetosi velvollisuuden tuntoon, rohkaisi hädän hetkellä tai kiitti sodankäyntiin osallistumisesta.
Yksittäisiin tapahtumiin liittyvät ainutkertaiset tekstit kertoivat myös kiistatta Mannerheimin omista näkemyksistä. Kyseinen oikealla näkyvä päiväkäsky numero 7 julkaistiin Tuomaan päivänä 21. joulukuuta 1939. Päiväkäsky loppuu sanoihin, ellemme sitä käy voittoon saakka, ei meillä kenelläkään ole oleva kotia enempää kuin isänmaatakaan, ei vapautta enempää kuin joulurauhaakaan, sitaatti päättyy. Sanoisin, että jokseenkin karu ylipäällikön joulutervehdys. Pidettiinhän Tuomaan päivää, jolloin hyvä Tuomas joulun tuopi jouluajan alkamisajankohtana myös tuolloin. Päiväkäskyn julkaisuajankohta oli täysin harkittu, vaikka joulutervehdys ei millään muotoa tarkoittanut sitä, että joukot voisivat rauhoittua joulun viettoon. Esimerkiksi Kannaksella valmistauduttiin sodan laajimpaan suomalaisten hyökkäysoperaatioon, ja seuraavana päivänä 22. joulukuuta Mannerheim hyväksyi Kannaksen armeijan komentajan hyökkäyssuunnitelman. Jouluaattona 1939 Mannerheim antoi vielä toisen päiväkäskyn, numero 10. Siinä hän kiitti niitä sotilaita, lottia, mutta ennen kaikkea myös siviilejä, joita ei aikaisemmassa Tuomaan päivän päiväkäskyssä mainittu. Poikkeuksellisesti tuossa päiväkäskyssä nimettiin 3 lottaa, jotka olivat saaneet surmansa. Kuvaavaa oli, että päiväkäskyssä mainittiin itäisillä korpimailla kaatuneeksi sanotut lotat. He olivat todellisuudessa menehtyneet jo muutamaa päivää aiemmin 19. joulukuuta tapahtuneessa ilmapommituksessa Korpiselässä. Ilmiselvästi Mannerheim halusi tällä tavoin korostaa lottien tekemän äärimmäisen tärkeän työn arvostusta. Kuten tiedämme, kaikkiaan talvisodassa kaatui 64 lottaa nimenomaan tehtäviään hoitaessaan. Jatkosodassa kaatuneiden määrä oli yli 3-kertainen. Kuten tästä ja monesta muusta päiväkäskystä käy ilmi, Mannerheim osasi kiittämisen taidon. Ja talvisodan aikana nämä päiväkäskyt oli erinomainen työväline, jolla kiitoksia pystyi jakamaan. No, miten päiväkäskyt sitten oikein levisivät joukkojen keskuudessa? Päiväkäskyjen jakelusta vastasi päämajan komento-osaston komento- ja henkilöasiain toimisto. Sodan alussa painoksen suuruus oli 2500 suomenkielistä ja 500 ruotsinkielistä kappaletta. Suomenkielisten painosten määrä hieman siitä sodan loppuvaiheessa kasvoi. Salaisten käskyjen jakelu oli merkittävästi pienempi, suomeksi 150 ja ruotsiksi 25 kappaletta. Muutamia päiväkäskyjä tosi jaettiin poikkeuksellisen laajalti, kuten tuo edellä mainittu jouluksi 39 Tuomaan päivänä annettu käsky. Painos oli noin 400 000 kappaletta. Talvisodan loputtua 14.3. rauhasta kertovan päiväkäskyn kappalemäärä oli noin 500 000. Kuriositeettina voisi mainita, jos se näin synkässä aiheessa koskaan on edes mahdollista. Sodan kitkaa tietysti esiintyi myös päiväkäskyjen jakelussa. Esimerkiksi Laatokan meripuolustuksen esikunnasta lähetettiin joulukuun puolivälissä Mikkelin päämajaan kirjelmä, jossa todettiin, että ei tänne tarvitse lähettää yhtään ruotsinkielistä päiväkäskykappaletta, meidän joukko-osasto on täysin suomenkielinen. Eversti Järvisen mukaan päiväkäskyjä olisi tarvittu vain 20 kappaletta per kutakin. Päiväkäskyjen tekninen toteutus talvisodan aikana, siinä noudatettiin aiempien tasavallan presidentin sotilaskäskyjen painoasua ja kokoa. Toimintakertomuksessa todettiin talvisodan jälkeen, että niissä pyrittiin huoliteltuun kielenkäyttöön ja lyhyisiin sanontoihin. Käskyn kirjasinlajeja samoin kuin paperilaatua vaihdeltiin tarkoituksellisesti sodan aikana. Näin annettiin ymmärtää, että painattamispaikkaa välillä vaihdettaisiin. On huomioarvoista, että talvisodan komento- ja henkilöasiain toimistossa päiväkäskyjen laatiminen oli täysin arkipäiväinen tehtävä. Käytäntö oli, että päiväkäsky laadittiin ensin suomeksi, minkä jälkeen se käännettiin ruotsiksi. Mannerheim oli hyvin tarkka siitä vaikutelmasta, joka välittyi hänen esiintymisistään, puheestaan ja muusta toiminnasta. Ylipäällikön päiväkäskyt olivat osa tätä julkikuvaa, jonka Mannerheim halusi antaa itsestään sotilailleen ja Suomen kansalle.
Kari Selén on mielestäni kiteyttänyt Mannerheimin ajatusmaailmaa erinomaisen hyvin todetessaan Mannerheimin puheet teoksessaan vuodelta 2008, sitaatti alkaa. Mannerheim ymmärsi julkisen sanan merkityksen ja käytti sitä hyväkseen. Mannerheimin esiintyminen ylitti säännönmukaisesti julkisuuskynnyksen, sitaatti päättyy. Tämä pätee erinomaisen hyvin myös ylipäällikön päiväkäskyihin talvisodan aikana. Tuolloin päiväkäskyt olivat yksi Mannerheimin tärkeimmistä rakennuspalikoista, joita hän julkisuuden suuntaan käytti. Tuomaan päivänä edellä mainittu päiväkäsky loppuu sanoihin, ellemme sitä korjaan. Mannerheimin päiväkäskyjen syntyprosessi vaihteli. Osaan hän kirjoitti tekstit itse, osassa käskyistä hän vain antoi hyväksyntänsä toisten laatimille teksteille. Kuten tiedämme, Mannerheim sai sotamarsalkan arvon vuonna 1933. Talvisodan päiväkäskyt hän allekirjoitti virallisesti puolustusvoimain ylipäällikkö sotamarsalkka Mannerheim. Käskyt varmensi, aivan kuten pitikin, yleisesikunnan päällikkö kenraaliluutnantti Karl-Lennart Oesch. Hänen asemansa käskyjen varmentajana oli luonteva, sillä hänen alaisuudessaan toimi komento-osaston komento- ja henkilöasian toimisto, jonka tehtäviin päiväkäskyjen valmisteluasiat kuuluivat. Poikkeuksen muodostivat ensimmäinen ja viimeinen päiväkäsky. Jo aiemmin mainitun talvisodan ensimmäisen ytimekkään päiväkäskyn Mannerheim allekirjoitti ytimekkäästi Mannerheim. Ehkä tämä ei ole sattumaa, että myös käskyn allekirjoitus oli tuossa karussa tilanteessa hyvin ytimekäs. Toki saattaa olla, että tämä menee käytännössä myös sen piikki, että rutiinit eivät olleet vielä tuolloin vahvistuneet. Varmentajan nimi jäi joka tapauksessa käskystä pois. Talvisodan viimeisinä päivinä, viimeisen päiväkäskyn 9. maaliskuuta 1940, varmensi Oeschin sijaan päämajoitusmestari Axel Airo. Rintamatilanne, kuten tiedämme, oli Viipurinlahdella maaliskuun alussa kriittinen. Tämän vuoksi ylipäällikkö siirsi Oeschin rintamakomentajaksi, ja kun huomioidaan, että myös yleisesikunnan päällikön apulainen oli siirretty divisioonan komentajaksi jo 26. helmikuuta, päämajan ylijohto oli sodan viimeisellä viikolla hyvin vajaa lukuinen. Mielenkiintoisia yksittäiskappaleita ovat ne päiväkäskyt, joista on olemassa tekstityyliltään kaksi erilaista, sisällöltään samanlaista versiota. Esimerkiksi heti talvisodan päättymisen jälkeen 14. maaliskuuta julkaistu päiväkäsky, joka näkyy tuossa kuvassa, tai ainakin sen otsikko näkyy. Siinä Mannerheim kertoo rauhasta, kiittää sotilaitaan, ja siitä on olemassa kaksi eri muotoista kappaletta. Molemmat versiot on painettu, ja tekstien sisältö on käytännössä yhtenevä. Lähes jokaisessa virkkeessä on kuitenkin erilaisia sidesanoja, sanat ovat eri muodoissa. On mahdollista, että vanhahtavaa suomen kieltä on muokattu yksinkertaisempaan muotoon. Toisaalta ehkä tekstiversiot johtuvat myös siitä, että tuon kyseisen päiväkäskyn laatimisen aikaan Mannerheim oli sairaan. Ylipäällikön adjutantti Ragnar Grönvall on sotien jälkeen muistellut, että myös jääkärikenraalimajuri Kekoni ja Mannerheimin lanko Mikael Krippenberg, jotka avustivat ylipäällikköä, olivat tuolloin sairauden vuoksi vajaakuntoisia. Päiväkäskyn luonnostelu jäi Grönvallin harteille, mutta viimeistelyn teki Mannerheim. Grönvall on muistellut, tuosta joukosta minä olin ainoa terve, se päiväkäsky oli mitä suurinta porukkatyötä. Ja alku, ensimmäinen versio, oli kyllä sen laatuinen, kun neljästä miehestä kolme on sairaana ja neljäs niistä oli tässä mielessä ehkä vähäpätöisin. Niin kyllä se ensimmäinen teksti oli ellei nyt ala-arvoinen, niin kuitenkin niissä oloissa vähemmän paikallaan julkaistavaksi. Silloin minä muistan ihan elävästi, Marski teki kyllä riviriviltä tärkeitä korjauksia ja joskin hän oli sairaana tuolloin, ehkä nyt niin vakavasti, mutta kamalassa influenssassa, sitaatti päättyy. Koska talvisota oli lyhyt, vain 105 päivää, ja koska päiväkäskyjä annettiin varsin vähän, ja vain osa niistä sisälsi muuta sanomaa kuin ylennyksiä tai palkitsemisia, niiden luonnostelu ei vaatinut Mannerheimin alaisilta kovinkaan suurta jatkuvaa työpanosta.
Päiväkäskyjen laatimista helpotti merkittävästi se, että talvisota oli syttynyt Neuvostoliiton hyökätessä ilman sodanjulistusta suomalaisten kimppuun. Sodan merkitystä, sodan tavoitteita, niitä ei tarvinnut perustella suomalaisille millään tavoin. Päiväkäskyjen sisällön tuottaminen ei siis ollut hankalaa, voitiin keskittyä tyylin hiomiseen. Talvisotaa enemmän tiedämme jatkosodan aikaisten päiväkäskyjen synnystä. Tuolloin päiväkäskyjen luonnostelemisessa vastuu oli komentoesikunnan päällikkö kenraaliluutnantti Viljo Tuompolla, ja hänen alaisuudessaan toimi Kalle Lehmuksen johtama tiedotusosasto, jossa laadittiin useimmiten jatkosodan päiväkäskyjen ensimmäiset luonnokset. On viitteitä siitä, että tuolloinkin ensimmäisestä tekstiversiosta ei useinkaan jäänyt lopulliseen päiväkäskyyn montakaan lausetta. Grönvall otti sodan jälkeen asiaa muistellessaan myös kantaa siihen, miten vahvasti Mannerheim halusi oman kädenjälkensä näkyvän. On tietysti oletettavaa, että Grönvall ei laajalti arvostamansa esimiehen työtä halunnut missään arvostella tai moittia, mutta kyllä niistä Grönvallin ajatuksista käy ilmi se, että jos Mannerheim jonkun lauseen halusi viimeistellä, halusi sen toiseen muotoon, niin kyllä se sitten myös toiseen muotoon tehtiin. Se, mikä on mielenkiintoista, Grönvall tuo hyvin selvästi esiin sen, että apulaiset alkoivat pikkuhiljaa oivaltaa, millainen on Mannerheimin tyyli, millaiset asiat menevät läpi, millaiset eivät. Ja tässä on ehkä sellainen tietynlainen totuuden siemen myös moneen muuhun päämajassa tehtyyn päätökseen, valmisteluun, kuin pelkästään ylipäällikön päiväkäskyjen laatimiseen. Kuten jo mainitsin, osa julkaistuista päiväkäskyistä oli salaisia, kuten kuvassa näkyvä numero 26, 19. helmikuuta 40. Kuten tiedämme, helmikuussa 40 vihollinen aloitti tammikuun hiljaisemman jakson jälkeen uuden laajamittaisen hyökkäyksen kannaksella murtaakseen suomalaisten asemat. Painostus oli niin kova, että 15. helmikuuta ylipäällikön oli viimein pakko antaa käsky pääasemasta vetäytymisestä väliasemaan. Päämajan käsky tuli kannaksen joukkoja komentaneiden kenraaleiden mielestä viime tipassa, vaikka voimat oli jännitetty äärimmilleen. Mannerheim koki, että kannaksen puolustusta ei nytkään johdettu tarpeeksi tarmokkaasti. Lähtölaskenta komentajavaihdoksille oli alkanut. Päätökset kenraaliluutnantti Hugo Östermanin korvaamisesta kenraaliluutnantiksi juuri ylennetyllä Erik Henriksillä tapahtui 19. helmikuuta. Vaihdos ilmoitettiin suppealle piirille tiedoksi salaisella päiväkäskyllä, joka näkyy tuossa kuvassa. Oli selvää, että tällaisia kannaksen rintaman keskeisimpien komentajien vaihdoksia ei haluttu julkistaa, vaikka se luonnollisesti aikaa myöden varsin nopeastikin vihollisen tietoon varmasti kuuluikin. Kun puhuin siitä, miten ylipäällikkö osasi kiittää alaisiaan ja kansalaisia, eritoten jatkosodan aikana, mutta myös jo talvisodan aikana muutamissa päiväkäskyissä Mannerheim huomioi yksittäisiä henkilöryhmiä. 20. helmikuuta julkaistu päiväkäsky numero 27, Mannerheim omisti sen kokonaisuudessaan ruotsalaisille ja norjalaisille vapaaehtoisille. Tarkoituksena oli kiittää niitä vapaaehtoisia, jotka olivat matkustaneet Suomeen taistellakseen puna-armeijan hyökyä vastaan. Toisaalta tässä oli myös toinen viesti. Haluttiin valaa uskoa äärimmäisessä paineessa taisteleville suomalaisille. He eivät kuitenkaan taistelisi täysin yksin. Tämä vapaaehtoistraditio oli hyvin tyypillistä maailmansotien väliselle ajalle. Ja tässä mielessä talvisota ei tee poikkeusta. Vapaaehtoisten ulkomaalaisten osallistuminen sotatoimiin, missä niitä sitten käytiinkin, oli tietyllä tavalla osa sen aikakauden henkistä ilmapiiriä. Päiväkäskyssä ei juuri tuotu esille, kuinka paljon vapaaehtoisia ulkomaalaisia oli. Nyt tiedämme, että määrä ei ollut järin suuri. Niin paljon heitä kuitenkin oli, että kenraaliluutnantti Ernst Linderin johtoon koottu osasto Svenska Frivilligkåren otti 27. helmikuuta rintamavastuun Sallan suunnalla.
Noin 5 suomalaispataljonaa voitiin siirtää tärkeämmille rintamaosille etelämmässä. Ruotsalaisia vapaaehtoisia oli sodan loppuessa Suomessa noin 8500 miestä ja norjalaisia noin 700. Siinä mielessä Mannerheimin kiitoksille oli ehdottomasti sijansa, että esimerkiksi ruotsalaisia vapaaehtoisia kaatui tai haavoittui sodan aikana yli 200 miestä. Kyseinen päiväkäsky julkaistiin ajankohtana, jolloin tilanne Karjalan kannaksella jännittyi päivä päivältä. Päiväkäskyyn kirjoitetut sanat Suomea uhkaavasta tuhosta eivät olleet pelkästään Mannerheimin kielikuva, vaan ehdottomasti totisinta totta. Mutta kyllä Mannerheimilla oli myös taitava kyky pyrkiä päiväkäskyillä valaamaan luottamusta sotilaisiinsa vaikeilla hetkillä. Esimerkkinä tuo kuvassa näkyvä päiväkäsky numero 33 9.3.40. Samana päivänä, kun ylipäällikkö julkisti päiväkäskyn, jossa tasavallan presidentti Kyösti Kallio antoi kiitoksensa puolustusvoimien sankarillisuudelle ja uhrialttiudelle, toimitti hän tilannekatsauksen maan poliittiselle johdolle. Tilanne oli vaikea kaikilla rintamaosilla, kriittisin Karjalan kannaksella. Kenraali Heinriksin kokoamat rintamakomentajien näkemykset menivät Mannerheimin käsien kautta poliittiselle johdolle, kun valtioneuvosto kokoontui vielä samana iltana. Mannerheimin sanoma sisälsi muun muassa seuraavan lausunnon armeijan tilasta kannaksella. Toisen armeijakunnan komentaja kenraaliluutnantti Öqvist on esittänyt mielipiteenään, että ellei yllätyksiä tapahdu, voi armeijakunnan nykyinen rintama kestää viikon, mutta ei kauemmin, johtuen elävän voiman, erityisesti upseeriaineksen kulumisesta. Sitaatti päättyy. Tilanne oli siis todellakin veitsenterällä, eikä se ole millään muotoa luettavissa tuosta ylipäällikön päiväkäskystä, joka samaan aikaan annettiin yksittäisen taistelijan ja kotirintaman tietoon. Sen sijaan Mannerheim loi kriisitunnelman sijaan uskoa ja luottamusta. Välitti presidentin syvät kiitokset. Tässä vaiheessa päiväkäskyn tärkein tehtävä oli vain valaa rohkeutta jokaiseen lukijaan. Talvisota päättyy, kuten tiedämme, 13. maaliskuuta, ei päivääkään liian aikaisin. Vihollinen oli onnistunut etenemään niin kannaksella kuin muillakin rintamasuunnilla, mutta siitä huolimatta Suomen armeija oli kuitenkin kaikkialla säilyttänyt raskain tappioin taistelukykynsä ja torjunut vihollisen läpimurtoyritykset. Näin sotilaat olivat turpanneet sen selkänojan, jonka poliittinen johto rauhanneuvottelujen tueksi ehdottomasti tuolloin tarvitsi. Rauhansopimus allekirjoitettiin aamuyöllä 13. maaliskuuta. Vihollisuudet sovittiin lopetettavaksi aamupäivällä kello 11 mennessä. Noilla kuvassa näkyvillä sanoilla 13. maaliskuuta 40 aamuyöllä kello 03.50 alkaen Mikkelin päämajasta lähetettiin operatiivisen osaston päällikön everstiluutnantti Valo Nihtilän allekirjoittama puhelinsanoma kaikkiin sotatoimiyhtymiin. Jakelusta näemme, että tieto lähetettiin Kannaksen armeijan esikuntaan, päämajan operatiivisen osaston merivoimatoimistoon, sitä kautta Laatokan meripuolustukseen, merivoimien esikuntaan, 4. armeijakunnan esikuntaan Laatokan pohjoispuolelle, päämajan operatiivisen osaston ilmavoimatoimistoon, Pohjois-Suomen ryhmän esikuntaan ja ryhmä Talvela esikuntaan, Svenska Frillikorenin esikuntaan ja Haminan ryhmän esikuntaan. Näin koko rintama Suomenlahdelta pohjoisimpaan Lappiin saakka oli yhden tunnin kuluessa saanut huojentavan historiallisen tiedon. Viesti sisälsi kaikkien ajatuksissa olleen tiedon, sota loppuisi tänään. Elettiin kuten sanottua historiallista, mutta samalla vihaa ja katkeruuden tunteita suomalaisessa herättänyttä pakkaspäivää maaliskuussa 1940. Osaltaan tähän hämmennykseen olivat varmasti syynä myös edeltävien viikkojen ylipäällikön päiväkäskyt. Tieto tilanteen kriittisyydestä tai rauhanteon välttämättömyydestä ei ollut näkynyt ylipäällikön päiväkäskyjen riveiltä. Kuten kuvasta näkyy, päämajan operatiivisen osaston upseerit kokoontuivat 13. maaliskuuta taistelujen taukoamisen jälkeen yhteiskuvaan. Kuvan perusteella päämajoitusmestari Airon johdolla poseeraavat upseerit näyttävät ulospäin hyvin sotilaallisilta ja hyvinvoivilta.
mutta voimme vain kuvitella sen tunteiden kirjon, mikä noiden katseiden taakse kätkeytyy. Aivan samalla tavoin kuin Suomen kansalla helpotus, piha, katkeruus, turhautuminen, väsymys. Tärkeintä on kuitenkin itsenäisyyden säilyttäminen ja sodan loppuminen, vaikka se joudutaankin tekemään erittäin raskailla alueluovutuksilla ja viime kädessä on noin 25 000 sankarivainajaa. Eli sodan hinta on äärimmäisen kallis. Seuraavana päivänä 14.3. julkaisemassaan päiväkäskyssä ylipäällikkö sitten antaa kiitosta kaikille sotaponnistukseen osallistuneille ja tuo esille ne kärsimykset, joita 16 sotaviikon aikana on koettu. Aivan samalla tavoin, kun kansalaisten syvissä riveissä päiväkäskystä paistaa läpi nyt katkeruus ja ennen kaikkea katkeruus länsivaltojen avun vähäisyydestä sekä ennen kaikkea naapurimaiden Ruotsin ja Norjan asettamasta länsivaltojen joukkojen läpikulkukiellosta. Päiväkäskystä henkii toisaalta myös kirkas ajatus siitä, että vihollisen pakottamana on solmittu rauha, jossa ikiaikaista Suomen maa-aluetta on jouduttu luovuttamaan viholliselle, mikä ei tulisi olemaan lopullista. Voidaan siis sanoa, että nyt päivä sodan päättymisen jälkeen ylipäällikön päiväkäsky heijastelee laajemminkin suomalaisten tuntoja. Rauhan ehdot on koettu täysin epäoikeudenmukaisiksi, mutta ei ole vaihtoehtoja. Sen, minkä Mannerheim tiedosti keskiverto suomalaista paremmin, oli se, että tärkein eli rauha oli kuitenkin saavutettu. Kun näin onnellisesti päästiin tälläkin kertaa rauhaan, niin on ehkä lopuksi syytä hieman pohtia yhteenvedonomaisesti, että mikä se päiväkäskyjen merkitys talvisodan aikana sitten oikein oli. Ensinnäkin on ehdottomasti tiedostettava se, että Mannerheim itse ymmärsi, millainen merkitys, millainen mahdollisuus hänen nimissään annetuilla päiväkäskyillä oli vaikuttaa, ja ennen kaikkea millä tavoin hän kykenisi päiväkäskyillään sotaa käyvän maan kansalaisten tuntoihin vaikuttamaan. Konkreettisesti päiväkäskyillä oli tietysti se tärkeä tehtävä ylennyksien, palkitsemisia ja niin edelleen osalta, jonka tuossa edellä jo toin esiin. On todettava, että kolikolla on aina myös kääntöpuoli. Mannerheim osasi tuoda esiin myös rangaistukset, muistutukset ja niin edelleen omissa päiväkäskyissä. On selvää, että Mannerheim pystyi käskemään alaisiaan upseereita haluamallaan tavalla ja sitä kautta koko kenttäarmeija. Mutta päiväkäskyt olivat keino, jolla hän saattoi omat vaatimuksensa tai kannustuksensa sanat kenraalista nuorimpaan sotamieheen asti sekä koko Suomen kansalle. Ja on selvää, että sotilaiden lisäksi tämä päiväkäskyjen anti levisi hyvin laajalti. Kyllä talvisodan ajan sanomalehdistöä kun lukee, niin ei voi välttyä ajatukselta, että jos ylipäätään paikallista tai laajemmin levinnyttä lehtiä talvisodan aikana luki, ei voi nyt välttyä Mannerheimin päiväkäskyn siteeraukselta tai joltain pätkältä, joka siellä lehtien sivulle oli päiväkäskystä otettu. Ja kuten nostin esiin, tämä Tuomaan päivän päiväkäsky ennen joulua oli tyyppiesimerkki siitä, miten juuri joulun alla annettiin päiväkäsky, joka laajalti sitten joulun ajan sanomalehdistössä meni läpi. Aivan viimeiseksi toteaisinkin, että mikäli ylipäällikkö ei olisi sotien aikana antanut päiväkäskyjä, kysyn, mikä olisi ollut se vaihtoehtoinen tapa tai kanava, jonka kautta hän olisi saanut sanomalleen suurimman osan koko Suomen kansan aikuisväestöstä tilanteessa, josta Suomi kävi sotaa olemassaolostaan. Kiitoksia. Lämpimät kiitokset ja avaamme keskustelu niin, että te voitte kysyä ja täällä salissa ja yhtä lailla linjojen ääressä kysymyksiä ja voimme syventää aihetta. Ja tehdään niin, että annan tästä mikrofonin sinne ja pyydän, että kerrotte nimenne ja jos mahdollista, niin mahdollisimman lyhyen johdannon kautta mennään kysymyksiin. Joo, olen Seppo Snellman,
ja kiitän ensinnäkin mielenkiintoisesta ja hienosta kaikkia meitä kiinnostavasta asiasta, jotka periaatteessa moni meistä kuuli, niin kuin voi sanoa, että ensimmäistä kertaa. Haluaisin kysyä sitä, että niin kuin tämän päivän yhteiskunnassa niin enterin painalluksella saadaan tieto välittömästi samalla sekunnilla kaikille halutuille piireille. Tuossa olit mainitsitte, että se meni tämä rauhantieto meni tunnissa näille kaikille rintamaosille tiedoksi, mutta miten käytännössä niin nämä päiväkäskyt sitten jo tiedotettiin, oliko siinä radion roolia vai oliko se pelkästään niin kuin lehtien niin kuin viemää tietoa ja minkälainen oli se tekninen suoritus sitten tuolla johdon piirissä, kuinka nämä päiväkäskyt sitten väelle sitten suomennettiin ja kerrottiin. Hyvä. Kiitoksia oikein paljon kysymyksestä. Eli tässä laajasti tiivistää niin kysymys siitä, että miten päiväkäskyt saatiin joukoille ja kansalaisille nähtäväksi ja luettavaksi. No jos Mannerheimilta kysyttäisiin tai olisi kysytty, niin nehän saatiin liian hitaasti joukoille. Eli hänhän oli, kun päiväkäsky oli valmis, niin sehän olisi pitänyt saman päivän aikana saada etumaiseen poteroon jokaiselle miehelle. Jatkosodan ajalta on esimerkkejä siitä, että Mannerheim vaati, että tämä päiväkäsky on jaettava jokaiselle 500 000 miehelle. Eihän sellaiseen tietenkään sotaa käyvässä maassa varsinkaan talvisodan aikana ollut mahdollisuutta. Mutta jos katsotaan sitä, että kuinka nopeasti päiväkäsky sitten rintamille levisi, niin nämä julkaisupäivämäärät, joita tässä näitte monen päiväkäsky osalta, niin totta kai valmistelu oli aloitettu jo aikaisemmin. Eli tällainen 14-sivuinen päiväkäsky, jossa ylennetään, palkitaan ja niin edelleen. Sehän on hyvin pitkälti teknistä toteuttamista, on kerätty tiettyyn päivämäärään asti ne palkittavat henkilöt, painetaan käsky 2-3 päivää aikaisemmin kuriirin avustuksella toi päiväkäskyt näiden samojen rintamayhtymä esikuntiin, joita mainitsin tuossa, johon se puhelinsanoma meni silloin aamuyöstä 13.3. Ja sitten taas radion välityksellä tieto kulki tietysti kotirintamalle. Eli kun sensuuri oli antanut luvan, että tietty osa päiväkäskystä voidaan julkaista, sitä voidaan käyttää radiossa, sitä voidaan käyttää sanomalehdistössä, niin sitten se normaalin tavan mukaan levisi. Mutta päiväkäskyissä ei voida sanoa näin, että se olisi ollut, jos Mannerheim olisi tänään sanonut, että nyt lähtee päiväkäsky, niin se ei olisi vielä huomenna ollut liikenteessä, vaan se olisi ollut mahdollisesti seuraavana päivänä liikenteessä. Eli tämä tiedon välityksen hitaus oli tietysti aivan toista luokkaa, mitä se on nykypäivänä. Niin, siellä. Joo, kiitos. Kysyjä on Vesa Kanniainen. Nyt kun näitä päiväkäskyjä sitten toimitettiin suomalaisille joukoille. Oliko sellaista riskiä, että ne myöskin saattoivat tulla vihollisen tietoon? Kysymys yksi. Ja toinen kysymys, näkyykö näistä sellaista mahdollisuutta, että olisiko niillä voitu jopa vaikuttaa niin kuin harhauttavasti vihollisen toimintaan? Kiitos. Kiitoksia. Jos tuohon ensimmäiseen on selvää, että tuon ajan yhteiskunnassa julkiset päiväkäskyt menivät vihollisen tietoon tietyllä aikavälillä. Sitä en tietenkään en ole sellaisia esimerkkejä nähnyt, että milloin nopeimmin tieto päiväkäskyn sisällöstä oli rintaman toisella puolella. Mutta se, mihin juurikin pyrittiin näillä salaisilla päiväkäskyillä, oli se, että nämä tietyt asiat eivät leviäisi. Eli jos mietitään, että käskyn kappalemäärä on 50 kappaletta, joka siitä otetaan, niin se pysyy jo sen verran ylhäällä esikunnissa, että se ei normaalitilanteessa talvisodan aikana aivan heti vuoda rintaman toiselle puolelle. Mutta jos otetaan esimerkiksi tämä 19. helmikuuta päiväkäsky, jossa Henriks nimitetään Kannaksen armeijan komentajaksi
kyllä se viholliselle oli muutaman päivän kuluessa selvää ilman päiväkäskyjäkin, että tällainen komentajavaihdos on tehty. Kyllä puna-armeijan tiedustelu pystyi varsinkin talvisodan aikana asioita selvittämään. Ja tähän liittyen oikeastaan tähän toiseen kysymykseen, että täällä salissa istuu Vladimir Panshin, joka on tutkinut viime aikoina ja julkaissutkin itse asiassa jatkosodan radioharhautuksista kirjan. Vladimir ehkä osaisi tähän ottaa jotain kantaa, mutta itse en näe, että talvisodan aikana suomalaiset olisi tällaisia harhautusoperaatioita tehneet, koska se oli kuitenkin selviytymistä ennen kaikkea, että pystytään se puna-armeijan hyökkäys vain tavalla tai toisella pysäyttämään. Mutta jatkosodan aikana asia oli sitten toisin. Joo, olen Olli Heinonen ja kysyisin sitä, että käyttikö Venäjä propagandaviestinnässään rintamalla näitä päiväkäskyjä jotenkin hyödykseen. Ajatellaan nykyistä politiikkaa, Putinin politiikkaa esimerkiksi verrataan tähän, niin näkyykö nämä mitenkään, missä olisi koitettu vääristellä Mannerheimin niin päiväkäskyjen sanomaa? Kiitoksia. Tämä on erittäin mielenkiintoinen pohdinta. Senhän me tunnemme ja tiedämme, että Mannerheimin sanomisia käännettiin erilaisiksi pilapiirroksiksi ja vastaaviksi, joita sitten vihollispropaganda joko lentolehtisinä tai muuten yritti suomalaisten keskuuteen sitten tuoda. Vielä talvisodan aikana tämä oli ehkä voimakkaampaa siinä mielessä, että mitä pidemmälle sota eteni ja toisaalta sitten jatkosodan aikana Neuvostoliittokin ymmärsi, että suomalaisiin ei ole mahdollista tällä tavoin ainakaan laajassa mitassa vaikuttaa. Mutta mitään viitteitä siitä, että näitä yksittäisiä päiväkäskyjen tekstiosia tai vastaavia, niin en ole ainakaan itse törmännyt, että niitä olisi tavallaan vihollispropaganda hyödyntänyt, mutta en pidä sitä kyllä mitenkään epätodennäköisenä. Raimo Suomi on nimi. Noita päiväkäskyjä tehtiin aika monta, kun sota keski 100 päivää ja tuliko niitä melkein joka kolmas päivä tuli päällikön päiväkäsky. Niin, ja sitten aluksi ne olivat tuommoisia lyhyitä, niin kuin ytimekkäitä, mutta sitten ne laajeni tuommoisiksi 10-sivuisiksi julistukseksi tai luetteloksi, niin tulee vähän miettineeksi, että kärsikö ne jonkunnäköisen inflaation. Olisi kannattanut ehkä nämä ylipäällikön päiväkäskyt keskittää ja tämmöiset yleiden luettelot sitten panna julkisuuteen alempien fiskaalien toimesta. Ei ole kysymys, mutta tämmöinen kysymys herää. Ihan oikeutettu kysymys. Ehkä itse näkisin tuon kuitenkin sillä tavoin, että varsinkin talvisodan aikana, niin jos ja kun ylipäällikön päiväkäskyssä näkyi miehen tai naisen nimi, sillä oli vaikutus koko siihen perhepiiriin, siihen kyläyhteisöön, missä hän sitten kotipitäjässä olikaan, ja vaikka mies olisi ollut rintamalla. Eli tällä tavoin kyllä todella laaja joukko suomalaisia niin kuin nimiä nostettiin esiin ja tähän yhteisen tavallaan taistelun heidät nostettiin niin kuin jalustalle. Eli kyllä esim. Näiden vapauden mitallien myöntämisen nimikoiminen ja se päiväkäskyssä esiin tuominen, niin näkisin, että se on kyllä ihan oli perusteltua ja ihan suunniteltua. Eli mistä inflaatiosta en usko, että tuohon aikaan näin arvokkaassa instituutiossa oli kyllä kyse. Kimmo Tiainen, kiitoksia hyvästä alustuksesta. Ja kysymyksenä, kun nämä päiväkäskyt oli myös kiittämisen väline, niin käytettiinkö tai kiittikö Mannerheim ylintä sotilasjohtoa suoraan? Tai sitten keskeisten instituutioiden, yhdistysten, virastojen, laitosten korkeinta johtoa? Vai oliko se enemmän niin kuin kansan syvempien rivien
alempien suorittajien, jos näin voi sanoa, kiittämistä. Ja sitten toinen ihan fundamentalistinen kysymys. Mistä tulee Suomeen, Suomen sotakäyvään maahan tai Suomen puolustusvoimiin ylipäälliköön päiväkäsky yleensä terminä? Mihin se historiassa juontaa? Kiitos. Hyvä, kiitoksia. Tähän kiittämiseen, niin kuin totesin, niin Mannerheim osasi kiittää, vaikka hänestä on ihan oikeutetustikin luotu kuva, että esim. Talvien jatkosodassa hänen lähimmät alaisensa, heillä ei suinkaan ollut mitenkään helppo rooli. He joutuivat varmasti melkoiseen ilmapuntariin, kun ylipäällikön kiivaitakin ajatuksia piti toteuttaa ja toimia tavallaan suodattimena sitten alaspäin. Mutta mitä kauemmas hänestä tavallaan mennään, niin sen paremmin hän mielestäni osasi kiittää. Sitten jos mietitään sitä ylintä sotilasjohtoa, niin eivät he tarvinneet sanallisia kiitoksia niin paljon. Heille riitti vapauden ristit ja kenraaliylennykset, jos näin hieman karrikoidaan. Eli tietyllä tavalla, kun käytin sitä yhtä esimerkkiä äsken siitä, miten Kannaksella kenraaliluutnantit Ös ja Österman tiesivät, että rivien välistä, että nyt heitä ei kiitetty ja se johtui tästä ja tästä, niin tässä oli taas sitten esimerkki siitä, että kyllä Mannerheim varsinkin talvisodan alkuvaiheessa nosti esimerkiksi Tolvajärven voiton päiväkäskyssään esiin johtuen siitä, että se oli yksi ensimmäisistä voitoista. Se oli ihan konkreettinen osoitus siitä, että Suomi pystyy taistelemaan ja pystyy puna-armeijan lyömään. Eli sekään ei ollut sattumaa, että hän mainitsi juuri sen voiton. Eli kyllä mä näen, että jos päiväkäskyissä ei näy niin paljon sanallista kiitosta ylimmälle sotilasjohdolle, niin hän kiitti ylennyksillä ja kunniamerkkeillä. Ja jälleen kerran, jos joku ei niitä saanut, hän tiesi, että tämä ei ole sattumaa. Ja mitä tulee sitten tähän toiseen asiaan, tähän historialliseen jatkumoon. Mannerheimhan oli itse tämän päiväkäskyperinteen tavallaan läpitunkema jo tsaarin armeijassa, ja hänhän käytti tätä vapaussodan päämajassa eräänlaisena, ehkä vielä voimakkaammin nimenomaan informaatiokanavana, koska kukaan ei häntä tuntenut, jos nyt näin taas karrikoidaan, niin vapaussodan päiväkäskyjen avulla hän pystyi tuomaan esiin oman päämajansa toimijat ja tuomaan esiin, ketkä nimenomaan Mannerheim oli ylentänyt tai kenet Mannerheim oli komentanut Karjalan suunnan rintaman komentajaksi ja näin edelleen. Eli vapaussodassa tämä päiväkäskyt olivat hänelle vielä enemmän työkalu armeijan johtamiseksi. Ja sitten kun hän palasi talvisodan alussa takaisin ylipäälliköksi, tai nimenomaan sotaa käyvän maan ylipäälliköksi, niin hän otti luontevasti tämän päiväkäskykäytännön sitten käyttöön. Ja tähän väliin voisin kysyä täältä puolelta vielä moderaattorina semmoisen asian, että kun Mannerheimilla oli tietty asema, ja sitten kuitenkin tässä taustalla on myös presidentti ja hallitus, eli valtion niin sanottu siviilijohto, niin käytiinkö tällä välillä minkäänlaista keskustelua tai kirjeenvaihtoa, josta olisi tietoa, että pitikö hänen varmentaa jotakin asioita sieltä, että olenko oikeilla linjoilla, ja toisekseen, jos ja kun tuossa esiintyy kuitenkin ulkopolitiikkaakin, ainakin länsimaiden suuntaan, no miksei myös sitten vihollisenkin suuntaan, mutta länsimaiden moittiminen, niin oliko se hänen valintansa vai oliko se valtiojohdon valinta? Hyvä. Tämä on kiinnostava ja hyvä aspekti siinä mielessä, että Mannerheimhan oli hyvin tarkka siitä, että hän antoi tasavallan presidentille sen tilan, jonka tasavallan presidentti maan ykköshenkilönä aina ansaitsi. Mutta tasavallan presidentin jälkeen tuli aina Mannerheim, eli siitä hän oli sitten taas hyvin tarkka. Talvisodan aikana tietyllä tavalla
tällaisia linjanvetoja, jos katsotaan ulkopolitiikan suuntaan, ei sodan aikana ollut. Tämä oli niin yksiselitteistä puolustustaistelua maan olemassaolon säilyttämiseksi. Ei ole mitään viitteitä siitä, että hän olisi mitään varmentanut tai tarkastuttanut tai muuta. Se ei kuulunut niin kuin Mannerheimin tapoihin, vaan hän antoi ylipäällikön päiväkäskyt omalla valtuudellaan. Sitten kun mentäisiin jatkosodan aikaan, niin sitten tilanne on tietysti hieman toinen. Siinä mielessä ehkä jopa viittasitkin tähän miekantuppipäiväkäskyyn, joka aiheutti sitten jo kansainvälisen kalabaliikin, mutta se on onneksi toinen asia. Onko niin, että siellä on tulossa kysymys tänne päin, niin odotetaan hetki, että saadaan se sieltä. Joo, mikrofoni taitaa kantaa täältä asti ja täällä on tuo Sakari Honkamaa Tampereelta kysymässä, että nousiko päiväkäskyistä kansankeskuudessa kohuja tai väärinkäsityksiä, joita olisi pitänyt selittää myöhemmin? Jälleen kerran talvisodan aikana tällaista epäselvyyttä ei syntynyt. Eli oikeastaan se iso niin kuin kuva oli hyvin, hyvin selkeä. Talvisodan aikana pääsääntöisesti Mannerheim pyrki rohkaisemaan niin sotilaitaan kuin kansalaisia. Ja ne kriittiset tilanteet eivät välittyneet päiväkäskyjen kautta. Se ainoa ehkä kalabaliikki tuli sitten sodan päätyttyä nimenomaan siinä, että keskiverto kansalainen, hän oli saattanut olla yhteydessä silloin, kun kenttäposti toimi sukulaisensa, joka oli rintamilla, tai hän oli yhteydessä kotirintamalla johonkin omaisensa tai sukulaisensa, eikä hän ymmärtänyt sitä, kuinka veitsenterällä Suomen puolustus silloin talvisodan viimeisellä viikolla oli. Ja kun yhtäkkiä ilmoitetaan rauhanehdot ja että rauha on tullut ja näillä rauhanehdoilla, niin tällöin oli varmasti myös niitä, jotka ihmettelivät, että miten ylipäällikkö Mannerheim on tällaisen rauhan ylipäätään sallinut tapahtua. Mutta itse sodan aikana niin en näe, että tällaista erimielisyyttä olisi ollut. Kiitos. Ja oikeastaan kysymys, jos vielä mahdollista, tuossa, jos sopii saada se ensimmäinen tai sitten se viimeinen kuva, eli tämä kirja, joka on erittäin laadukkaasti koottu, niin olisin kysynyt, että miten tämä suururakka lähti liikkeelle, eli mistä kiinnostus juuri tähän aiheeseen, ja se, että kuinka vaikea oli tehdä tätä tutkimusta, eli mitä löytöjä sieltä tuli, ja mikä on henkilökohtaisesti tärkein päiväkäsky. Kiitoksia. Jätetään tuo tärkein päiväkäsky viimeiseksi. Useinhan kirjaprojektit lähtevät liikkeelle siitä, että kustantaja ja kirjoittaja löytävät yhteisen sävelen ja sitten tehdään kirja. Ja näin tässäkin tapauksessa. Niin kuin tämä keskustelu on osoittanut ja niin kuin yritin alustuksessani tuoda esille, niin oikeastaan se kiinnostava seikkahan näissä päiväkäskyissä on se, että ne kertovat paljon paljon muutakin kuin pelkkiä tapahtumia talvi- tai jatkosodasta tai vapaussodasta, jotka on myös tässä kirjassa käsitelty. Eli kun mainitsin, että päiväkäskyt tuovat esiin myös sitä, mitä Mannerheim ajatteli tiettynä hetkenä, miten hän pyrki vaikuttamaan suomalaisiin, mitä asioita hän nosti esiin. Tällä tietysti pystyi tutkijana myös sitten perustelemaan Mannerheimin toimintaa ja ajatuksen juoksua. Eli tällä tavoin niin kuin tutkijana nämä päiväkäskyt on hyvin kiinnostava työkalu sitä aikaa ja sodan ajan toimintaa kuvatessa. Sitten tästä päiväkäskystä, että mikä on tärkein. Yleensä sanotaan, että omaan työhön ei saisi rakastua, ja olen yrittänyt tätä pitää myös historian tutkijana tai ottaa siitä varteen, joten en kyllä oikeastaan sano, mikä olisi se tärkein. Sen vain sanon, että henkilökohtaisesti puhuttelevin on kyllä tuo talvisodan ensimmäinen päiväkäsky. Eli jos mietitään, että 82 vuotta ja yksi päivä, eli me huomenna aamuna lukisimme lehdestä tuollaisen otteen, minkä Mannerheim on tuossa
ensimmäinen joulukuuta päiväkäskyssään maininnut, niin siinä hetkessä ainakin minulla niin maskipakko olisi aika pieni asia elämässä.